hameesta irtosi ahman karvoja, ja kaiken lisäksi sen tassuista jäi telaketjun jäljet. Pete ja Pontiac päättivät lähteä arska-ahman perään heti. Ensin piti kuitenkin syödä silmukkaräiskäleitä rohkaisuksi. Minulla on teille yllätys. Aitoa Lapponian lakkahilloa silmukkaräiskäleiden lisukkeeksi. Innostui velhojeppe. Lakkahillo parantaa yönäköä ja lievittää korkean paikan kammoa tunturissa. Kaverukset pakkasivat tavaransa nopeasti ja matka ahman salapaikkaan alkoi. Revontulien loisteessa rohkea kaksikko kiiti kohti arska-ahman majapaikkaa, kolmen tunturin kurua. Pontiac, onko kaikki kunnossa? Sinähän tutiset kuin horkassa. Pete ihmetteli. Johtuukohan se pakkasesta? Mietti Pontiac. Saattaa johtua. Vastasi Pete. Muista ajatella silmukkaräiskäleitä. Se poistaa pelon ja turhan tutinan. Tunturin harjalta takaa ajajat näkivät kummallisen näyn. Alhaalla kurussa oli suuri rekka-auto, ja auton ympärillä hääräili arska-ahma apulaisineen. Kuorma-auton uumeniin lastattiin suurta sutta, joka oli äsken pelästyttänyt Lapponian kaupungin pahanpäiväisesti. Sinä, Pontiac, hoitelet ahman apulaiset. Pete jakoi tehtäviä. Minä otan kiinni pääkonnan.
Sinä, Pontiac, hoitele Tahman apulaiset. Quack, quack. Eteenpäin. Pontiac lähestyi Arskan apureita. Kaikki liikkumatta, tai jäädytte paikoillenne! Pontiac sääti moottorinsa puhallustehot täysille. Voimakas kuuma ilmapuhallus jähmetti lumen jääksi, ja Ahman apulaisista tuli hetkessä jääpatsaita. Minä otan kiinni pääkonnan.